Harri ja Jutta, Raakkele ja Jani. On siinä aikamoinen bändi meillä. Hyvä ryhmähenki näyttää olevan tällä porukalla ainakin. Paljon siellä ainakin tapahtui, Harri. Joo, kyllä siinä oli tapahtumia. Nämähän oli siis autokorjaamon pikkujoulujuhlat. Me ollaan ne autonkorjaat ja Jutta on sihteeri ja Raakkele omistaja. Näin. Harri ja Jutta. Hieno veto. Mikä tunnelma täällä taas kerran. Se on mahtava, kun saa tämmöstä niinku feedbackia yleisöstä. Hyvä bounce, hei. Bounce. No siis, tää oli hyvä. Paras. Tää oli siis parempi kuin yksikään harjoitus. Siitä mä oon onnellinen. Hyvä yleisö, Raakkele ja Jani.